Lähdetään käymään peliä läpi, Jyppi HPK tänään 4-0. Jarno Pikkarainen, palautetaan HPK puolelta. Minkälainen analyysi illan 60-pelistä? No tänään ei tuloksessa oltu kyllä lähelläkään. Että kyllä siellä hyviä vaiheita oli pelissä. Me aloitettiin ihan hyvin, siinä oli läpiajoja ja rankkaria ja tolppaa, mutta Jyppi teki sen maalin ja sai siitä selkeä otta ja muutaman pitemmän hyökkäyksen meidän päähän. Ja sitten tietenkin toisen erän alkuun maali, niin antoi virtaa kyllä Jypille. 3-0 jälkeen pelattiin sitten pitkä pätkä hyvin ja mutta kun ei saatu palkintoa siitä, niin sitten se meni vaan semmoiseksi nuhjaamiseksi. Ja kolmannen Jyppi pelasi viisaasti, ei päästy lähelle. Kuin näet muuten teille pisteiden raapiminen on ollut tosi vaikeaa tässä viime aikoina ja ennen maajoukkuetta alkoi jo, niin onko kuinka paljon semmoista puristamista se henkisesti tuo siihen varmasti kuitenkin jonkin verran? No kyllä se tuo, se on ihan selvä asia, että me on hävitty paljon pelejä, itseluottamus, tämä on itseluottamuslaji, se vaikuttaa siihen ja sitten tietenkin semmoisessa hetkissä niin tulokset ja maalit myös ohjaa vielä enemmän, mitä ne ohjaa myös normaalisti. Onko ylivoimassa sama juttu, kun siinäkin on aika pitkä sivu mennyt viimeisimmistä ylivoimista? On siinä joo, että se on ollut meidän ongelma niin koko kauden ajan, mutta tietenkin se korostuu nyt. Okei, kiitoksia. Jatketaan Jukka Rautakolla kanssa. Niin 4-0 voitto tänään, minkälainen kokonaisuus sun silmiin? No, kollega sanoi kyllä juuri sen, miten tämä peli kulki, että me oltiin alussa jäljessä, Kerho oli hyvin aloitti peli ja saatiin ensimmäinen maali, se meitä selvästi niin kuin herätti siihen pelaamiseen, että tai toinen kymppi oli ekarassa jo parempi, se niin kuin tuli Iveni peliä ja peli oli tasasta siinä kohtaa ja toka erään saatiin sitten hyvä startti itse siihen, totta kai oltiin tehokkaita myös, saatiin maalit niin sanottu niin kuin pelille suuntaan, sitten tuli pieni semmoinen kaasulta jalka ja totta kai myös vastustajan hyvyyttä, että heidän kamppailupelien liike nousi ja me oltiin pikkusen niin kuin toinen kymppi toka erässä tavallaan niin kuin, ei nyt sanottu jaloissa, mutta pelattiinkin myös vähän hölmösti, se oli semmoista jonkinlaista riskinottoa ja kiekkoja syrtsäiltiin sinne tänne ja siinä tietysti niin kuin peli alussa molari oli erittäin tärkeä meille tämän pelin voittamiselle. Veini pelasi tosi hyvin ekan kymppi eka erässä ja sitten se toisen erän toinen kymppi, niin siinä kohtaa oli kaverilla ne HD-paikat tehdä niin kuin maaleja. Että siinä pysyi nolla ja sitä kautta tietysti kolmanteen erään niin kuin löydettiin johtoasemassa pelaamisen niin kuin tavat, miten jääkiekkoa pitää ammattilaisarjassa pelata, kun johdat peliä. Se oli hyvä erä meiltä niin kuin oppia siihen, että minkä tyyppistä kiekko pitää siellä olla. Ja koko viikko on hyvä, me on pelattu 3 hyvää jääkiekkopeliä niin kuin sillä tavalla, totta kai hieman vaihdelle, mutta keskiviikosta lähti liikkeelle, niin sieltä saatu tulosta vielä, ehkä se oli pelillisesti paras peli meiltä kaiken kaikkiaan, mutta sitten nyt näissä kahdessa eilen ja tänään, niin sitten tulos on myös tullut siihen mukaan, että hyvä näin ja kausi on tietysti alussa, että yritetään tässä koko ajan tietysti parantaa tätä hommaa, että pystytään kehittymään kauden aikana siinä kilpajuoksussa pärjättäisiin parhaiten. Vehviläisen tuossa mainitsitkin, aika vahva sisääntulo, 2 peliä, 1 häkki ainoastaan omia, ja siihen mahtuu 2 peliä, aika iso nippu, isoja torjuntoja, niin minkälaiset valmentajan ajatukset? No kyllä se on Molarin merkitys on iso, ja Veini on tietysti, on tiedetty hyvä maalivahti, ja on hieno asia, että on päässyt sisään tuolla tavalla tuohon. Totta kai se merkitys on, se antaa niin moneen muuhun asiaan sitten myös niin kuin jatkumona, että on yksi pelaa joukkueessa, mutta kyllä Molari on tietysti tärkeä osa jääkiekkojoukkuetta. Mutta alkutaipaleella ollaan. Kasvua tässä tehdään, että kasvutarina yritetään rakentaa niin kuin kehitystyön kautta ja pelaajan saada mennä eteenpäin. Totta kai Molari hankkiminen tuo kohta oli meille niin kuin välttämätön kaikki asiat niin kuin huomioiden. Mutta matka jatkuu, ei mitään. Tässä on nyt viikko sitten seuraaviin peleihin. Siinä sitten on back-to-back-peliä aloittaa Jukureita vastaan, että saadaan taas vähän katsoa sitä, mitä pitää pystyä parantamaan. Otetaan yksi nimi vielä esiin, Jere Lassila. Tänään liigauraa ensimmäinen kihaus. Nuori mies tekee kovaa duunia siellä kentällä. Tänään tuli myöskin palkinto maalin muodossa. Minkälainen pelimies nuori Lassila? No joo, en näitä 04 syntyneitä pelaajan hirveän monta tässä liigassa pelaa. Tähän on nuori pelaaja ja on nimenomaan tämmöinen peliälykäs pelaaja, sijoittuu kentälle oikein koko ajan, ymmärtää niin kuin pelin kokonaisuuden. Ehkä joskus miettii enemmän kuin pelaa, että se on joskus jää sitten joku sieltä vielä piippuun, mutta näinpähän se menee tietenkin, että pitää ensin se peli saada kasaan. Ja hän on pikkuhiljaa tullut tässä syksyn aikana peliltä paremmaksi ja varmaan niitä tontteja on ollut aikaisemminkin ja niitähän on joskus niitä
miettinyt niitäkin, että miksi niistä on tullut, mutta hyvä näin, koska se on myös niitä, mitä just Jarno mainitsi, niin itseluottamukselle tärkeitä asioita pelaajat onnistuvat myös maalinteossa. Ja eipä hän tarvitse hänenkään miettiä sitten ensimmäistä enää tästä eteenpäin. Otetaan sitten mediakysymyksiä, Radio Keski-Suomalainen Jere Korkalainen. Otetaan Jukalta. Tuossa tietysti kokoonpanossa tänäänkin monta onnistuja, mutta otetaan kokoonpano ulkopuolelta yksi nimi. Geoff Blatt ei ole muutamaan peliin pelannut. Mikä hänen tilanteensa on tällä hetkellä? No me on oikeastaan, hän on ihan tällä hetkellä terveyskunnossa, ei siinä mitään, että kilpailutilanne joukkueessa on semmoinen, että hän on tällä hetkellä tuossa roolista on löydetty niin kuin nyt tänään formu tähän kohtaan ja katsotaan sitten ensi viikolla lisää, että mitä sitten siellä tulee. Että tämä on niin kuin sanoin, että kausi on vasta alkuvaiheessa ja monia asioita tässä pitää käydä läpi ja yksilöt käydä läpi ja yrittää kasvua saada sieltä ja tietysti hyvät syntyy kilpailua, se on tervettä, kun se syntyy sisältäpäin, että tarvitse kilpailla pelkästään vastustajia vastaan. Tämä on kuitenkin ammattiurheilu.